On vaikea olla törmäämät Kiinan suurvaltapolitiikkaa käsittelevään uutisointiin. Aasiassa kuplii, ja tällä videolla haluan selvittää, millainen soppa siellä onkaan tekeytymässä. Se on kyllä ihan oikeasti sellainen paikka, jossa niin periaatteessa voisi lähteä kriisi syntymään, ja se sitten eskaloituisi varmaan myös Taiwaniin asti, jos sellainen siellä syttyisi. Mutta sitä ennen hieman toisenlaista porinaa. Ennen suurvaltapolitiikkaan perehtymistä mä haluan esitellä mun omaa kulttuurin edistämistoimintoa. Mä huomasin, että mun kanavalla tuli täyteen 30 000 tilaajaa. Kiitos siitä. Sen kunniaksi mä valmistin suomalaista artesaanikiljua ulkomaisille ystävilleni. Valmistaminen on yksinkertaista. Se vaatii vettä, sokeria ja hiivaa. Makumaailmaa mä loin lisäämällä sekaan hieman humalaa ja appelsiinin kuorta. Hello, beautiful. Muistatteko vielä Anaisin edellisestä jaksosta? Sillä oli synttärit ja mä annoin hänelle pullollisen tuoreesta erästä. Nektari herätti välitöntä kiinnostusta juhlakansan keskuudessa. Katsokaa kuinka Zack taustalla oikein hamuaa maistiaista. Mun mielestä esimerkiksi Kiljuspritzer limellä on oikein mukiin menevä kesäjuoma. Mä haluaisin puoli epäironisesti luoda artesaanikiljusta vastaavan ilmiön, mitä pienpanimo-oluet on. Not as bad as I thought it was. It's actually pretty good. No niin, palataan takaisin aiheeseen. Mä matkustin Taiwanin ulkosaarelle Jinmenille, joka sijaitsee aivan Kiinan tuntumassa. Se on pieni saari, halkasijaltaan vaan noin 20 kilometriä. Ja se on ollut pitkään sotilaskäytössä ja sen aistii. Se on aika hiljainen ja pölyinen, eikä huvituksia liiemmin ole, ja sota-aiheinen kuvasto muistuttaa menneestä. Kiinnostavaa siellä on, että siellä voi mennä Kiinaa vastapäätä olevalle rannalle ja nähdä sen omin silmin, ihan vaan muutamien kilometrien päässä. Rannoilla ruosteisia kotiloiden päällystämiä maihinnousuesteitä ja vanhoja bunkkereita. Tässä myös jotenkin sekoittuu historia ja nykyaika. Osa näistä toista on tosi vanhoja, kuten just noi esteet tuo rannalla. Mutta sitten esimerkiksi tämä koppi tässä on verrattain uusi. Ja myös nämä piikkilangat on tämmöistä modernia piikkilankaa. Voi kuvitella, että ei niin kauan aikaa sitten. Tässä on ollut vielä, tämä on ollut täydessä toiminnassa ja tässä on ollut täysvahti päällä. Ja tänne ei ole todellakaan voinut tulla tälleen kulkea. Täällä Kiinan ja Taiwanin tilanne on ollut kireimmillään. Jotta tätä koko Taiwan-Kiina-kuviota voi ymmärtää, niin pitää mennä vuoteen 1912. Silloin Kiinan keisarikunta lakkasi olemasta ja tilalle tuli Kiinan tasavalta. Sitten vuonna 1921 syntyi Kiinan kommunistinen puolue. Ne sai myös valtaa ja lopulta kommunistien ja tasavaltalaisten välille syntyi sisällissota vuonna 1927. Siinä sisällissodassa lopulta tasavaltalaiset jäi jalkoihin ja pakeni vuonna 1949 Taiwanin saarelle ja perusti pääkaupungin Taipeihin. Kommunistit puolestaan perusti pääkaupungin Pekingiin. Myös tämä Jinmenin saari jäi tasavallalle. Ja täällä on nyt rauhallista, mutta myös täällä on vuotanut veri. Vuoden 1949 lokakuun 25. päivänä tänne nousi maihin 9000 kommunistia. Taistelut jatku saarella 3 päivää päättyen tasavallan voittoon. Ja jäi sinne jännä tilanne päälle, missä oli 2 hallitusta. Oli Kiinan tasavalta, eli Taiwan, ja oli Kiinan kansantasavalta, eli Kiina. Ja kumpikin piti itseään legitiiminä Kiinan hallitsijana, jolle Kiina kuului. Ja merkillistä on myös se, että tähän päiväänkään saakka ei ole solmittu mitään virallista rauhaa.
Aseelliset yhteenotot jatku Jinmenillä. Kahden maan välinen tykistötuli oli säännöllistä ja arkista ja jatkui aina vuoteen 1979 asti. Taiwanissa itse asiassa oli sotatilalaki voimassa hyvinkin kauan. Se alkoi vuonna 1949 ja päättyi pääsaarella vuonna 1987 ja Jinmenillä vasta 1993. Se oli tuolloin historian pisin sotatilajakso, jonka sitten myös Syyria on ohittanut. Can we go interview him? This old man. Kääntämisen hoiti mun kaveri, jonka kanssa mä tuonne menin. Hän pelkää hieman kameraa, eikä siksi juurikaan näy kuvissa.我们跟他们没怎样，他们没怎样，我不会怕。他没有办法过来，我们没有办法过去呀。不能这样，才不怕。胆大哈，胆大不行啊，胆大会怕。那以前这边不是有那个炮弹？有。你那时候你几岁？我那时候8岁。8岁。有还记得吗？记得。那时候发生的什么事情？还晚上啊，晚上打炮，晚上打啊，白天没有打。白天没有打，晚上才打。对。为什么？他们打单号，我们打双号，两边打去呀。打了好几年了，现在没有打了。好，谢谢，拜拜。Vaikka Kiina ja Taiwan ei ole vieläkään solminut virallista rauhaa, on päällä rauhallinen status quo. Ja jos pandemiaa ei olisi, niin saarella vilisisi kiinalaisia turisteja vastarannalta. Mutta jännitettä ehdottomasti on. Kiina ei nimittäin vieläkään luopunut aikeistaan liittää Taiwania itseensä, tavalla tai toisella. Mutta ennen nykytilanteeseen paneutumista mä haluan vielä hieman fiilistellä ja kertoa yhden jutun. Illalla minä ja mun kaveri oltiin rannalla ja mentiin seikkailemaan bunkkeriin, jonka ampuma-aukosta pystyi kiipeä sisään. Se oli hylätty, mutta ei mitenkään suljettu. Mä en tiedä milloin se on rakennettu, mutta se vaikutti olleen käytössä vielä ei niin kauan aikaa sitten. Ampuma-aukkojen luona oli laminoituja lappuja, jossa mun käsittääkseni oli tietoa ampumakulmista ja mahdollisista kohteista. Mä arvioin niiden täysin mututuntumalla olevan ehkä 80-90-luvulta. Yhdestä huoneesta me löydettiin kartta, joka esitteli koko bunkkerin, ja sillä oli laajuutta. Mä halusin lähteä pidemmälle käytäviin, mutta mitä syvemmälle pimeyteen sitä kulki, sitä enemmän se alkoi ahdistaa. Tuollaisissa paikoissa tulee jotenkin primitiivinen olo. Keho ja mieli on jatkuvasti varuillaan, syke tihenee ja hengitys on pinnallista. Vaikka rationaalisesti sitä ei pidä mitenkään erityisen vaarallisena, niin silti on jatkuvasti erittäin valppaana. Sitten jossain vaiheessa mulla tulee vaan mitta täyteen ja on pakko kääntyä takaisin. There's more stairs. Ja kun tuollaisista tiloista poistuu, niin tuntuu siltä, että on ollut jossain eri aikaulottuvuudessa, koska sitä on ollut niin sellaisessa eri tilassa, että ajantaju sumentuu. Sitten kun palaa takaisin turvalliseen normaaliin, niin tulee semmoinen läpipyyhkäisevä, helpottunut, hieman jopa euforinen olo. Aurinko oli laskeutumassa, kun me tultiin ulos. Siinä salmen vastarannalla Xiamenin kaupunkiin syttyi valoja. Syrjäiseen Jinmeniin verrattuna Xiamen vaikutti olevan toisesta maailmasta. Se oli niin lähellä, mutta silti niin kaukana ja siinä mielessä hieman epätodellinen näky. Se muistutti mua Hayao Miyazakin Henkien kätkemä -elokuvan kylästä, joka syttyy maagisiin valoihinsa yöllä. Mä ihmettelin myös, että mä en ollut aiemmin kuullutkaan Xiamenista, joka myöhemmän selvityksen myötä paljastui 4,3 miljoonan ihmisen kaupungiksi. 1,4 miljardin ihmisen Kiinassa Xiamen on vaan yksi noin 100 miljoona kaupungista. Niin valtava Kiina on. Me palattiin yhden yön jälkeen takaisin Taipeihin. Lentokone laskeutui Taipeen pienemmälle Songshanin lentokentälle
joka on rakennusta ympäröimä. Hieno näky pimeällä. Nyt takaisin varsinaiseen asiaan. Terve. Huomenta. Eli siis tämä koko kuvio täällä päin on aikamoinen sotku. Mä puhuin pitkällisen puhelun Turun yliopiston professorin Lauri Paltemaan kanssa. Hän on erikoistunut Itä-Asian politiikkaan ja historiaan ja hän taustatti mulle tätä kaikkea ja mä yritän nyt sen perusteella parhaimpani mukaan selittää tämän. Tästä tulee mieleen joku strategiapeli ja tää on kyllä todella kiehtovaa. Eli siis Taiwanin ja Kiinan erkaantumisen jälkeen Taiwania eli Kiinan tasavaltaa pidettiin maailmalla oikeana Kiinana. Ja tasavallan tarkoituksena oli kerätä voimia Taiwanilla muutama vuosi ja sitten ottaa Manner-Kiina takaisin haltuun kansan tasavallalta. Mutta suunnitelma kuivui kasaan. Sitten 1971 tasavalta poistettiin yhdistyneistä kansakunnista, koska Yhdysvallat halusi miellyttää Kiinan kansantasavaltaa, joka oli Neuvostoliittoa vastaan, joka oli myös Yhdysvaltojen vihollinen tuolloin kylmän sodan aikaan. Kiinan edustajaksi tuli siis Kiinan kansantasavalta. Suurin osa muista maista ei enää pitänyt Taiwania itsenäisenä maana, eikä pidä edelleenkään. Tällä hetkellä 14 maata pitää Taiwania itsenäisenä valtiona. Ja nekin on kaikki tämmöisiä aika pieniä valtioita siellä täällä. Mutta se kuitenkin käytännössä on itsenäinen. Saarella oli ankara sotilasdiktatuuri vuoteen 1987 asti, mutta nyt se on edistyksellinen demokratia. Siellä on passia, armeija, presidentti, lait, valuutta ja niin edelleen. Ja myös etenkin taivanilaisista nuorista useimmat identifioi itsensä nimenomaan taivanilaisiksi, eikä suinkaan kiinalaisiksi. Itsenäistyminen varmasti hyödyttäisi Taiwania ja helpottaisi esimerkiksi kaupankäyntiä, toisi suoria lentoja maahan ja ylipäänsä helpottaisi toimimista muiden valtioiden kanssa. Mutta Kiina, jolla on laajenemispyrkimyksiä, kuitenkin pitää Taiwania osana itseään ja on päättäväinen sen suhteen, että Taiwanista tulee osa Kiinaa, vaikka sitten vallottamalla. Mutta sitten täällä on USA, joka on myös kiinnostunut Taiwanista. Taiwan on strategisesti tärkeällä paikoilla. Se on ikään kuin uppoamaton lentotukialus. Jos se siirtyisi Kiinalle, niin sitten esimerkiksi Okinawalla olevat amerikkalaisjoukot ja Taiwanilla olevat kiinalaisjoukot olisi napit vastakkain, mikä ei olisi toivottavaa. Ja muutenkin Kiinan valta-alueella kasvaisi ja USA vähenisi. Yhdysvallat on siis hyvin epäselvästi sanonut, että Kiinan hyökätessä ne tukisi Taiwania, mutta ei ole mitään selkeää sopimusta sen avun laajuudesta. Ja tämä on tarkoituksen mukaista, koska se pitää Kiinan varpaillaan. Sitten täällä on myös Japani, joka on USA-liittolainen ja henkisesti Taiwanin liittolainen, ja jonka monet kauppareitit kulkee tästä Taiwanin edustolta. Japaninkin kannalta on hyvä, jos Taiwan on puskurina Kiinan ja Japanin välillä. Sitten täällä hieman etelämpänä on vielä paljon muita kiistoja aluevesistä ja saarista, joissa Kiina väittää tiettyjen alueiden kuuluvan itselleen, kun taas muut maat on eri mieltä. Niin, ja lisäksi täällä on vielä hyviä öljyesiintymiä. No Etelän-Kiinan meri on sellainen, missä voisi niin kuin jopa vahingossa syttyä jonkinlainen sota tai syntyä ainakin kriisi, koska siellä tosiaan niin kuin eri maiden sotalaivastot ja alukset kulkee alueella, joka on niin kuin Kiina julistanut omaksi aluevedekseen ja jota Kiina on militarisoinut hyvin vauhdikkaasti viimeisen vuosikymmenen ajan. Eli ruutitynnyri. Se on ruutitynnyri, se on kauhean klisee, mutta tosiasia on, että siellä on niinku aivan liian monen valtion sotalaivoja kulkemassa epäselvissä niinku alueellisissa tilanteissa ja niillä on liikaa aseita ja ammuksia mukana. Se on kyllä ihan oikeasti sellainen paikka, jossa niinku periaatteessa voisi tahattomasti lähteä kriisi syntymään ja se sitten eskaloituisi varmaan myös Taiwaniin asti, jos sellainen siellä syttyisi. Erityisen aktiivisena toimijanahan tässä kaikessa vaikuttaisi olevan Kiina. Mua kiinnostaa kovin, että mikä siellä on heillä suurena tavoitteena. Sekä koko maapallon että etenkin nyt Taiwanin suhteen. Lauri Paltemaa Turun yliopistolta antoi vähän analyysiä tästä kaikesta. Mutta symbolisesti Kiinan tasavallan hallitus Taiwanilla yhä näkee itsensä koko Kiinan laillisena hallituksena.
niin kuin Pekingissä oleva kansantasavallan hallitus näkee itsensä koko Kiinan laillisena hallituksena. Kumpikin hyväksyy sen ajatukset, on olemassa yksi Kiina, kysymys on vain siitä, että mikä hallitus sitä hallitsee. Ja tätä ei ole vielä ottu, tämä on yhä virallinen tasavallan linja. Ja silloin kun se kumotaan, niin silloin tasavalta tulee julistamaan itsensä itsenäiseksi, Taiwanin tasavallaksi. Mistä johtuu, että Taiwan ei ole julistautunut itsenäiseksi, jos se kuitenkin on niin kuin de facto itsenäinen? No, se pelkkää Mannerkiinan reaktiota yksinkertaisesti. Taustalla on sisällissota ja taustalla on kommunistien lupaus yhdistää Kiina. Kiina oli hyvin hajaantunut ennen tätä vallankumousta. Kommunistiselle puolueelle on hyvin tärkeää nimenomaan olla se voima, joka yhdisti Kiinan ja teki siitä vahvan. Se oli sen keskeinen ohjelma. Ja se lunastaa sitä tavallaan, sitä lupaustaan yhä vielä Taiwanin suhteen, tai näkee lunastavansa. Ja sen takia ja kommunistinen hallitus on tehnyt Taiwanista todella tärkeän symbolisesti. Se on ollut aina sille todella tärkeä. Se on sellainen avainkysymys sille, että se ei voisi missään nimessä antaa sen virallisesti lähteä livohkaa. Jos tällainen itsenäisyysjulistus tulee, niin Mannerkiina on pakko reagoida. Siinä vaiheessa todennäköisesti Kiina yrittäisi hyökätä Taiwanille. Paltemaa kertoo, että Kiinalla on muitakin pääkiinnostuksen kohteita, kuten Tiibet ja Etelä-Kiinan meri, joista se ei myöskään anna periksi. Mutta Taiwan on erityisen kiusallinen tapaus Kiinalle, Paltemaa selitti. Taiwan on tällä hetkellä Kiinan kommunistisen puolueen vastaisen opposition yksi ydinalueita tietenkin. Niin kuin se on aina ollut. Se sallii toisin ajattelijoiden tulla sinne turvaan, niin kuin nyt viimeksi hongkongilaisten. Ja sillä tavalla niin se on hankala naapuri kommunistiselle puolueelle, joka ei pysty sanomaan, että demokratia ei toimi kiinalaisessa kulttuurissa, koska se selvästi toimii. Vaikka nyt ei ole mitään sotaa, niin asioita kyllä tapahtuu. Kiina esimerkiksi loukkaa harva se päivä Taiwanin ilmatilaa, millä Paltemaan mukaan Kiina muistuttaa läsnäolostaan ja testaa reaktioita. Kiina myös kasvattaa hurjaa tahtia erityisesti laivastoaan ja rakentaa lentotukialuksia, jotka on perinteisesti työkaluja imperiumin rakentamiseen. Ja se taas huolestuttaa USAta. Paltemaan mukaan tilanne muistuttaa ennen ensimmäistä maailmansotaa tapahtunutta Saksan ja Britannian välisen kilpavarustelun kautta syntyneitä jännitteitä. Muitakin vaikutustapoja on. Venäjän trolliarmeijoiden tapaa myös Kiinalla on nettiarmeijansa. Propaganda- ja valeuutiskampanjoinnin lisäksi Kiina esimerkiksi painostaa yrityksiä olemaan puhumatta Taiwanista tai puhumaan siitä osana Kiinaa. Esimerkiksi Gap joutui vetämään paitoja myynnistä ja tekee julkisen anteeksi pyynnön, koska sen paidassa Tiibet ja Taiwan ja Etelä-Kiinan meren saaret ei ollut osa Kiinaa. Tom Cruisen tähdittämä Top Gunin jatko-osassa Cruisen käyttämästä alkuperäisestä takista on vaihdettu pois Taiwanin ja Japanin liput. Sen epäillään johtuvan siitä, että yksi elokuvaa tuottavista yrityksistä on kiinalaisomisteinen. Myös monet lentoyhtiöt, Finnair mukaan lukien, on päättänyt puhua Taiwanista osana Kiinaa. Osa toiminnasta on pehmeämpää. Kiina myös perustaa maailmalle kulttuurikeskuksiaan, lahjoittaa pandoja, edistää terveydenhuoltoa, rakentaa infrastruktuuria ja ylipäänsä edistää kulttuurivientiä. Pointtina on se, että kaikista päätellen Kiina on läsnä. Mitä Kiina tavoittelee näin niin kuin maailmanlaajuisesti? Niin, no Kiina on ilmoittanut olevansa vuonna 2050 johtava valtio maailmassa, joka pystyy kulkemaan pystypain muiden kansakuntien joukossa. Käytännössä se tarkoittaa jonkinlaista johtoasemaa, tai ainakin aivan yhtä vahvaa asemaa kuin Yhdysvalloilla on. Ja se tarkoittaa sitä, että Kiina näkee, että sen vaatimuksia ja toiveita pitää kuunnella ja sitä itseään ei tule arvostelemaan eikä sen asioihin puututtamaan. Kiina tulee olemaan läsnä sotilaallisesti monessa paikassa maailmassa ja sen taloudellinen vaikutus tulee olemaan vielä voimakkaampi kuin se tällä hetkellä on. Kiinalainen kulttuuri tulee leviämään kiinalaisten brändien ja anime-hahmojen ja kaikkien mahdollisen kautta. Vähän niin kuin japanilainen kulttuuri levisi tuossa 80-luvulla
laajasti länteen, ja sinne se jäi pysymään. Ja Kiina tulee olemaan niin kuin samalla tavalla kiinteä osa ihmisten arkipäivää myös täällä lännessä, niin kuin Yhdysvallat on tällä hetkellä. Ihan vaan televisiotuotantojen ja brändien ja jopa diskurssien kautta, mutta se on se viimeinen diskurssilla. Mä tarkoitan niin kuin tapoja ajatella asioista, ideoita ja ideologioita. Et niitähän Yhdysvallat on tuottanut viimeisen 100 vuotta tehokkaasti, ja ne on yksi keskeinen osa sitä, miten Yhdysvallat johtaa tätä maailmaa. Jos ne alkaa tulla Kiinasta ne ajatukset, niin silloin voi sanoa, että silloin meillä on Kiinan vuosisota edessä. No, tällä hetkellä asia ei vielä ole todellakaan näin. Toi on mun mielestä tosi kiinnostava asia, että ehkä se amerikkalainen kulttuuri otetaan silleen annettuna niin kuin oletuksena. Ja mä oon vähän aistivinani, että Kiinaan suhtaudutaan vähän näihin laajenemispyrkimyksiin, suhtaudutaan vähän silleen huolestuneena ja vähän pelokkaina ja näin. Mutta eroako se sitten loppupeleissä mitenkään niin Amerikasta esimerkiksi? No, hyvä kysymys tietysti, että onko se mitä väliä, onko meillä tämä imperiumi vai tämä imperiumi vallassa tässä maailmassa, mutta Yhdysvaltain imperiumihan on ollut tällaista, ainakin suuren osalle maailmaa on Yhdysvalloilla tämä kova puolensakin tietysti, niin kuin vaan nähdään Irakissa ja muualla maailmassa, mutta Yhdysvallat on lähtenyt siitä, että se edustaa kuitenkin tällaisia demokratian ja vapauden ja oikeudenmukaisuuden arvoja, miten se ne sitten oikeasti tulkitseekin ja mitä ne oikeasti tarkoittaakin, mutta Kiina on autoritäärinen valtio, se ei edes yritä väittää olevansa niin kuin liberaalinen demokratia ja se ei ole edes oikeusvaltio, sen hallintomalli on hyvin takaperoinen näin niin kuin liberaalista näkökulmasta katsottuna ja Kiina ei edistä ihmisoikeuksia maailmassa. Se ei edistä tasa-arvoa eikä tällaisia asioita samalla tavalla kuin Yhdysvallat ainakin väittää edistävänsä. Kyllä siinä ero olisi että jos me oltaisiin niin kuin kiinalaisen imperiumin alla, kuin jos me oltaisiin, tai kun me ollaan amerikkalaisen imperiumin vaikutuksena. Valtamaan mukaan Taiwanille mahdollisia skenaarioita tällä hetkellä on status quon ylläpitäminen määrittelemättömän pitkään, voimatoimin Kiinaan liittäminen sekä Kiinassa tapahtuvan sisäisen myllerryksen odottaminen. Kommunistinen valtio horjuu, romahtaa, tapahtuu jotakin, joka on mahdollista, niin kuin me ollaan nähty Neuvostoliitossa ja muualla, mutta tällä hetkellä ei ole sellaista niin kuin välitöntä indikaatiota, että mitään sellaista olisi tapahtumassa. Sanotaan tällainen skenaariomaisesti, että jos kommunistinen hallinto romahtaisi Manner-Kiinassa, niin se olisi se tilaisuus Taiwanilla silloin miettiä, että julistautuuko se oikeasti itsenäiseksi vai ei. Koska sitten jos Manner-Kiinassa muuttuisi hallinto, niin sitten saattaisi myös taiwanlaisten mieli muuttua, että he voivat hyvinkin liittyä jonkinlaisena autonomisena osana sitä demokraattisempaa Kiinaa, isompaa Kiinaa, mutta se on täysin spekulatiivista. Hei, mä haluan sanoa tähän loppuun vielä pari juttua. Jos lähdet tässä vaiheessa pois, niin kiitos katsomisesta ja nähdään taas pari viikon päästä. Me muut jatketaan vielä hetki. Ensinnäkin kannattaa katsoa ihan mielenkiinnosta. Tämä kiinnostaa mua itseäni myös. Että tuleeko tämän videon kommentteihin näitä niin kuin Kiinan trolliarmeijan tyyppejä, koska tämä videohan on vähän Kiina-kriittinen ja se olisi niin kuin periaatteessa mahdollista. Toiseksi mä haastattelin tätä videoa varten Hesarin Aasian kirjeenvaihtaja Mari Mannista, mutta mä en valitettavasti saanut sitä mahtua tähän kuitenkaan. Mä kuitenkin ajattelin jättää sen jälleen ekstra materiaalina ja laittaa sen piilotettuna linkki tuonne deskiin. Me puhuttiin Kiinassa työskentelemisestä toimittajana, se oli kyllä tosi kiinnostavaa. Ja sitten kolmanneksi mä etin tuonne loppuun vielä yhden haastattelun Suomen ulkoministeriön kanssa. Mä aloin miettiä sellaista, että Suomessa mun mielestä puhutaan aika paljon julkisesti silleen demokratiasta ja eurooppalaisista arvoista ja tasa-arvoista ja tämän kaltaisista jutuista. Ja Taiwan on maa, joka on niin kuin hyvin linjassa näiden kanssa, mutta sitten sitä ei niin kuin siltikään tueta. Ja tämä jäi vaivaamaan. Johtuuko se siitä, että Kiina kenties nähdään niin kuin houkuttelevana ystävänä ja pelottavana vihollisena?
Mä soitin näiden kysymysten tiimoilta Suomen ulkoministeriöön Arto Haapealle. Minkä takia Suomi noudattaa yhden Kiinan politiikkaa? Tai ei tunnusta Taiwania? Joo, eli Suomen yhden Kiinan politiikka tarkoittaa sitä, että meillä on viralliset suhteet Kiinan kansantasavallan kanssa. Ja tällä hetkellä molemmat osapuolet, tai siitä sodasta asti, niin molemmat osapuolet, Kiinan kansantasavalta ja sitten Taiwanille siirtyneet tasavaltalaiset, katsovat molemmat edustavansa Kiinaa, ja meidän on mahdollista ylläpitää virallisia suhteita vain toiseen näistä. Se on se pääasiallinen syy. Mutta onko mahdollista niin kuin tunnustaa kumpikin? Niin kuin mun käsittääkseni Itä- ja Länsi-Saksa kumpikin tunnustettiin aikoinaan. No ei se, kyllä ne tässä kohtaa on toisensa poissulkevia, eli Manner-Kiinalle yhden Kiinan politiikka on ehdottoman tärkeä kysymys ja ydinintressi meidän välissä suhteissa. Että onko se jotenkin niin kuin tekopyhää silleen Suomessa arvostaa, niin kuin pitää suuressa arvossa just ihmisoikeuksia ja demokratiaa, tämän kaltaisia ja niin kuin tasa-arvoa ja tämän kaltaisia juttuja ja olla silleen niin kuin pienemmän puolella, mutta sitten ei niin kuin kuitenkaan sit konkreettisesti tueta maata, joka edustaa näitä arvoja myös. Vai onko tämä mun kysymys jotenkin täysin niin kuin typerä? Mitä ajatuksia tämä herättää? No se herättää lähinnä sellaisia ajatuksia, että ne on niitä keskeisiä arvoja kaikessa meidän yhteistyössä, niin kuin Kiinan kansantasavallan kanssa ja kaikkien maailman valtioiden kanssa. Että kyllä me niitä edistetään ihan jo kaikessa kanssakäymisessä. Mutta siis maailman poliittinen tilanne on se, mikä on, ja Kiinan kansantasavallan ja Taiwanin suhteet tiedetään, mitkä ne on, niin se on tavallaan se reaalinen toimintaympäristö, missä me toimitaan, ja siinä niin kuin luovitaan parhaamme mukaan. Niin miten se sitten näkyy jotenkin konkreettisesti tai käytännössä, jos Kiinasta vaikka nyt tulee sitten niin kuin uiguureihin kohdistuvaa niin kuin ihmisoikeuksia polkevaa toimintaa, niin tekeekö Suomi silloin konkreettisesti jotain? Jos tekee, niin mitä ja mitä voi tehdä? Joo, no tämä on säännöllisesti ollut tiedotusvälineissäkin esillä tämä kysymys, ja se mitä me tehdään kahdenvälisesti ja EU-tasolla ja kansainvälisissä järjestöissä, niin me pidetään tämä asia jatkuvasti esillä. Korkealla viranomaistasolla, päivittäisissä viranomaistason yhteyksissä, suurlähetystö Pekingissä pitää tämä asia esillä, me pidetään sitä täällä esillä, ja sitten tosiaan niin kuin yhtenä EU-rintamana me koetaan, että meillä on niin kuin kuuluvampi ääni. Onko sillä vaikutusta? Kiinnostaako Kiina? Kyllä meidän vakaa käsitys ja uskomus on se, että sillä vaikuttaa. Vaikutukset on monesti hitaita ja näissä on niin kuin tietenkin niin kuin isoja erimielisyyksiä siitä, että mikä se tilanne on. Mutta kyllä me niin kuin nähdään, että sitä asiaa pidetään nimenomaan yhtenäisenä EU-rintamana esillä, niin kyllä sillä vaikutusta on. Selvä. Hyvä. Mulla ei ole muuta kysyttävää. Yes. Mutta hei, kiitos paljon sun laajasta. Ja moi moi. Joo. Täällä on hyvä olla. Moi moi. Hyvä. Siinä oli kaikki tältä erää. Nähdään taas pari viikon päästä. Hyvänen aika täällä huoneessa on kuuma. Nähdään. Moi moi.